Nyt lähti. To the Belgium. Katsotaan ja Vesamäen sukulainen ottaa koo miljooni. Kyllä professional money makerista. Se on ihan oikein. 5000 euroa. Nyt tota teemaa tässä kohtaa. Jännittääkö? Ihan niska hies. Laski justi, että 7 vuotta sitten tuli ekan kerran mentyä tällä paatilla. Ja niin tuntuu, että ei siitä olisi kuin pari vuotta, muutama vuosi, mutta kun laskee tosiaan, niin 7 vuotta mennyt aika nopea. 2015 tammikuussa ekan kerran meni täällä paatilla tonne Saksaan ja Belgiaan. Ja nyt sitten muutaman kerran sen jälkeen tullut tässä mentyä, mutta ei se mitään. Tässä on aina hyvin aikaa reenata, kun ei täällä oikein mitään muutakaan tekemistä. Eikä nyt korona-aika ole ruuhkaa. Ei oo ketään muut salin. Mut joo, ei se mitään. Kevyet treenit tässä ja 600 kilometriä autossa ja sit pitäis olla aika lähellä tukikohtaa. Säästettiin pitkä penni, kun ostettiin kaupasta evät, niin emme finlaisiin kalliisiin ruokiin. Oot se ennen kaatunut puu? No manttinen. Sonja on. Just tultiin Lübeckiin Travemünde satamaa ja tästä sit semmonen kevyt vajaa 600 kilometriä Belgium. Kuskin mietteet ennen matkaa. Lämminhän täällä on ja ei mitään, motori on kuuma. Kun toiset nukkuu vuoteessa, hanspaa putkeen parempaa. Anaa vaan. Ja sit oikealle tästä. Tänne näin. Tästä näin. Tästä vasen tonne porttikongeihin. Tästä. Joo. Kotona molissa. Tässä on tää loppuviikon kalusto. Oho. Koutsi ei antanut armoa saman tien lommelin vetämään. Ei tänne nyt nukkumaan tultu. Welcome to the Lommel. Huomaa, että on vähän ollut taukoa, mutta ei se mitään. Ihan jees vetää. Kompura olisi hyvä, kun taisi puhallella noit kaikki.
Nyt on eka päivä vedetty tässä Lommelin radalla. Oli ihan jees. Tietysti alkuun ehkä vähän, en mä nyt tiedä hakemista, mutta huomasin, että ei ole hetkeä ajanut. Ja tota noin, niin huomen jatkuu. Ihan makea oli pitkästä aikaa päästä hiekalle taas tönäseen. Ei pääse vielä GP-pisteellä tälle seinä. Tässä just Lommelista suoraan lähdettiin hakemaan tosta Lykiltä vähän jamppia isommat jäähdyttäjät. Ja tota noin, niin se on tässä melkein kuin matkan varren, niin hyvä käydä poimii ne kyytiin. Tunnelma on ollut. Siinä on jamiskaa vähän isompaa jäähdyttäjää. Tosiaan niin nää on ihan handmade. Lyk tota on tehnyt nää ja nää on samalla vahvistetut syylarit. Näistä tulee nää vahvat nää muovit mukana ja sitten näkyy, että tässä on nää, että jos konttaa, niin ei mene solmuun. Ja muutenkin nää on aika paksusta kamasta tehty alumiinista, että nää kyllä kestää. On tota hyvät. Hyvää matskua, isommat kennot ja noin. Ja nyt muuten, jos tota noin, niin joku teistä tarvii isompia syylareita pyörään, niin mä oon tulos kuitenkin toukokuun alus pois täältä, niin saa tota matkalla, mä voin tuoda mukana nää, niin tilaukset meikäläiselle kaikkiin malleihin ja kaikkiin merkkeihin, ja löytyy kyllä syylareit, että isoja pikkupyöriä mitä vaan, niin suosittele, jos haluaa. Eikä ole hinnalla pilattu, että tämmönen pari maksaa 480€. Ja se vielä, että itse on tullut ajettua näillä useamman vuoden, että just Belgiassa, Hollannissa kun ajoin, niin mulla oli kavassa nämä isot jäähdyttäjät ja sitten tota noin, niin mulla on itse asiassa 500 Hondassa kakstahtisessa siinä valkoisessa siellä Suomessa, niin siinä on kans Lykin tekemät syylarit, niin ei muuta kuin ostohousut jalkaa ja kaupoilla. Onks näyttänyt jotain? Hyvään pyritään, mut priimaa vaan tulee. Spagetti bolognese. Masterchef, kyllä. On siinä vähän koko ero. Ja sit vielä tässä on nää isommat kennot verrattuna tohon pakioon. Ai, kyllä kelpaa. Siinä on se. Alkais pyörälle läjässä ja pikkuhiljaa voisi lähteä vetää zetaa. Ja huomenna taas uusi päivä ja uudet kujet, kova ajo. Se olisi paikallisen slangin niin kuin slap well and huje nacht.